Hyvää iltaa. Mä olen tehnyt kaksi kertaa valvontaviranomaisille ilmoituksen laittomasta kaatopaikasta. Ensimmäinen oli erään Saimaaseen laskevan joen suulla. Jäiden aikaa siihen oli kipattu traktorikuormallinen muovijätettä, rakennusjätettä, mutta 80 prosenttisesti muovijätettä, joka oli ilmeisesti siitä tarkoitus huhtoutua saimaaseen jäiden mukana. Toinen oli sitten erässä rotkossa kaatopaikka iso, siellä oli metalliromua, siellä oli tynnyreitä, siellä oli äh, muovia, vanhoja kevytpeitteitä, vaikka mitä. Näistä kummastakaan ei tehty minkäänlaista tutkintaa eikä ne johtaneet yhtään mihinkään. Öö, jäät varmaankin veine siitä Joensuusta jätteet järvelle ja tämä toinen kaatopaikka on edelleenkin olemassa, tosin sitä ei ole nyt ihan viime aikoina mun käsittääkseni käytetty. Jonkun verran on sinne multaa tai maa-ainesta ajettu päälle. Nyt on kuitenkin kyse uudesta kolmannesta paikasta. Mä Löysin tämän katsellessani vähän vaihtoehtoisia reittejä Ilveksen pesälle, jota nyt on neljäs vuosi, kun seuraan. Metsästä löytyi yllättävän iso muovijätteen kaatopaikka. Siellä on suursäkkejä, jätesäkkejä, joissakin jätesäkeissä on styroksia, putken pätkiä, muoviputken pätkiä, hyvin moninaista muovijätettä. Siinä on yritetty vähän rikkinäisillä kevytpressuilla tätä peittää ikään kuin kätkemismielessä. Sinne on tullut lisää. Mä nyt sanon ihmisille, että Tämä ei ole Savitaipalella, tämä on Etelä-Karjalassa. Siinä mennään melkein yhden pihapiirin läpi, tosi ihan yleistä tietä, mutta siinä Mekelästä jo kytätään ja muuten niin nyt mä menen pimeällä ajan siitä ja ö, käyn katsomassa siellä. Vähän ajattelin, jos laittaisin sinne ö, riistakameran, katsos että minkälaisia eläimiä siellä muovi, kaatopaikalla liikkuu. Mutta mä tein nyt päätöksen kuitenkin, että mä en tee tästäkään ilmoitusta, koska ne ei yhtään mihinkään johda. Ei sitten mihinkään. Mutta tämmöinen pikku tässä nyt on käynnissä. Kiitos.